vaan kaikille, se on K25 täällä ja meillä on tänään tällainen ruokahaaste. Täällä on paljon jänniä tyyppejä mukana. Eli täällä on nämä tähkinät. Sitten täällä on tuntematon. Täällä on tuntematon pyysupä. Kolme. Ja sitten täällä on sampailu. Käykää tilanneiden kaikkien kanavat. Mä laitan linkit tonne deskiin. Käykää tilaa myös jagepähkinää, vaikka niin, te ette sitä löydäkään. Niin, mun YouTuben nimi on Jage. Niin, se on okei, käykää jage. Tilaa myös Jage, no niin, vaikka te ette sitä löydä. No niin, aloitetaanko? Ari, Reni, missä me aloitetaan? Aloitetaan Piltistä. Piltistä. Mikä maku tää on? Purkanaa ja perunaa. Ja me ei voida tosiaan lämmittää tätä. Me ei oo mikroa. Mä haluan, sinne menee rakenta. Mä epälaatikin sen. Ja Jan tossa. Mä kaikille glusukat. Ja Jan ottaa meille. Kiitos sinulle. Hieno glusikalliset. Niin, ota ton lusikan ja annan sen. Eihän meidän kaikkien pidä syödä samassa. Ei, mä voin just mitään. Joo, tässä taas näitte. Kannattaa käydä tilaamassa Jage, koska hän on erittäin fiksu. Muista ottaa 5 lusikkaa, kun meitä on 5 henkilöä. No niin, sä voit kokeilla. Okei, ehkä aloitan vähän sieltä pois. Ei näin paljon. Älkää käykö tilaa sampailua, koska kuka se on erittäin fiksu. Ei, mitä mulla on jäätynyt. Mun naru on jäätynyt. Ei näin paljon. Kaikki ottaa saman verran, että kaikki syö yhden lusikan. Mua pelottaa. Mä otin nyt vähän enemmän kuin tuolla miettä. Hyi, miltä tää haittaa? Tobias. Ei tuollaista kieltä. Mä sanon vitsi. Mä olisin laittanut siihen piipiin, jos mä olisin sanonut. Se on pieni paha. No niin. Odota. Miksi meidän pitää tehdä tää? Mä tiedän miltä haisee. Tää haisee muuten ihan sikana. Tää haisee perunamuusta. Tää haisee oksennukselle. Hyi. Hyi vittu, mä oksennan pelkästään. Guys, are you ready? No niin. Syökää niin paljon. Sun pitää kiippaa tämmönen. Mä vaan puolasen tästä päälle. Maistetaan ensin. Ei koko, ei koko. Yksi juttu. Avatko tuo vissi? Kippis. Kippis. Ei koko musiikka. Aitelleen. Kun meillä on näitä tavallisia, niin sit laitetaan niihin päälle tätä limaa.
sanottu ilmaa. On, tai tällaista. Ja kääritään ne noihin. Laitan niin, ripotellaan päälle tätä. Ja kääritään ne näihin ja sitten suihkutetaan päälle tota. Joo, Brain Blaster. Mitä shotit? Ei, semmoset niinku koktailit. Joo, koktailit. Murastaa. Joo, mä tiedän. Vitsi, että on hyvä. Joo. Niin toi musta on hyvä. Toimii. Sanokaa sitten koetti. Okei, arvostelu pommikseista. Hei, arvostelupiltistä. 4-10. Nelonen. 10. Kun puhutaan oksettavuudesta. No, miinus 17. Hei, sovitaan oksettavuusnumero. 10. 10. 12. 4. Jonin mielestä 4. Ja sitten pommikseista oksettavuusnumero. Mä sanoisin miinus 700 noissa. 4+. 4. 4. Okei. Pommikset on oikeesti hyvin. Onks kaikki syönyt? Joo. No niin. Sitten ruvetaan tekemään noita meidän Brain Blaster shotteja. Jokainen tekee oman. Avataan vaikka molemmat. Jokainen tekee oman. Ei saa laittaa liikaa, kaikille riittää. Hei, Tobiaks sulla näitä täällä erikseen, niin tota. Otetaan täältä. Otetaan aluksi tällaiset. Mä otan apple. Näitä ei ikinä saa auki. Mä sain täällä auki. Ei kannata vielä avata. Siihen tulee vettä niistä. Ai niin. No. Otetaan aluksi tällaiset perus Brain Blasterit. Joo, otetaan aluksi ihan vaan perus. Ja sit avataan tämä. Sapa. Joo. Kumpi? Mitä siellä on? Sitruuna vai apple? Apple. Sitruuna on musta paljon parempaa. No, mutta tää on sitruuna maistuu pahalta. Sitruuna on paljon kirveempää. Ei oo. Eli otetaanko me nyt eka vaan nämä? En mä saa näitä auki, mun kädet on kolmeessa. Otetaan ensin vaan. Ensin vaan tavallisen. Käytä hampaita. Mä teen Brain Blaster. Piltti Blasterin. Okei. Odota. Odottakaa. Mä syön tää loppuun. Odottakaa. Mä en saa tätä auki. No joka sä otit sen Brain Blasterin. Pommiksi. No niin, Piltti Blaster. Piltti Blaster. Ei jannota sitä lisää. Jannottaa lisää pilttiä. Jan on äijä. No niin, ootte se valmiita? En ole valmiita. Janin Piltti Blaster. No, ja meidän Brain Blaster. No niin, N-Y-T. Tää on hyvä. Kunnon. Tää on tosi hyvä. Tää on kirppänä. Oikeesti mä rakastuin Brain Blasteriin, kun mä maistelin. Sitruuna. Mikä on ihan parasta? Kuka tästä heti? Mun mielestä näissä on tosi paljon eroja näissä Brain Blastereissa. Kumpi on se kirpeämpää? Kauri. Esim. Tässä voi olla tosi kirpeitä ja tässä voi olla semmosia ihan... Niin. Ei yhtään kirpeitä. Tääks otit? No. Sekä väitä. Ne ei ole kirpeä. Annaks mulle yhden pommiksi sen nää harmaa? Tällaisen. Cocktail Blaster. Okei, avataan nää. Avataan vaan yksi pakko. Avataan yksi. Saat sitä auki. Tää vielä... Vielä pilttiä. Okei, tää ei tunnu mitenkään super miellyttävältä tää. Laita vielä pilttiä, niin sit se on hyvä. Älä! Nyt pitkän ajan jälkeen me ollaan valmiit. Nyt me ollaan valmiita. Mikä on mun syömä? Mun tippu se. Nyt! Mulla on tosiaan tippu se, niin ihan hyvä. Mä en etsin tai jaksin tää uutta niistä. Näin on. Todellakin on. Ovatko hyviä? Mm-hmm. On hyviä. Ehkä sinä ei edes pitänyt pudota. Paitsi mä en ottanut sitä limaa. Enkä niitä bitsejä. Lima on hyvä. Jätkä unohti kaikki parhaat. No lima on oikeastaan hyvä. Mm. Sen liman käy kaksi. Mun suu on ihan täynnä tätä. Mulla on vaan limaa. Ai se on kyllä vähän. Mulla tuli takille meni limaa. Mä kuikutin onnin päälle. Ja sit on nää tota... Ei, tai no ei sit luuna, mut mikä toi nyt on. Juhut vaan minä vaatii veronsa. Mm. Vaikka enhän mä käytän tässä ehkä edes YouTubea. Mutta tällä hetkellä periaatteessa. No, laittaa kameran. Tapsu, saatko sä kameran? Katson teitä kamera. Terve. Oli hyvä. Moi kamera. Hyvä. Mulla on enää pelkkää sanoa niin. Mitä vittu? Tää tuntuu, että ne on laittanut tänne sisälle jotain makkujauhetta. Koska kun purasee, se maistuu ihan erilaiset kuin ennen. Ällöttävyys tässä on. Maistu tälleen. Älyttömyystaso on miinus 7000. Tää oli hyvä oikeesti. Tää on hyvä. Mä mullekin. Ei oo mitään terveellisyyttä hampaille. Ehkä ihan. Ei ihan. Samoin.
Älättömyys levelis under 9000. Tusina. Nyt on älättömyys levelis under 9000. It's over 9000. It's under 9000. Pippurisuihketta. Pauli, anna mulle. Tää on hajuve, uusi hajuvesi. Kaudin, mä annan ton noille katsojille. Lukotetaan tää pilttiä. Kaudetaan toi kaikki tyyli jonnekin. Lentokone tulee! Lentokone tulee! Niin mä keksin. Nuo. Ja näin sotke sitä. Nyt mä keksin. Ei, kaikki tollaset pisteet niinku kasa sen. Auto tulee, rekka tulee. Sitten mut mä laittaa silleen. Hyvin syöty. Tänne on uusi laki tässä. Eikö siis haju? No niin, kun se on ihan sikko tohmassa. Niin. Sitten meillä on vielä tällaisia. Nää on emoji aakkoset. Uudet emoji. Sappa. Uudet niin. Emoji aakkoset tässä. Niin. Ja kaikki tietysti leikkas ton äskeisen sämpän sekoilun pois. Ei leikkaa. En mä leikkaa jota sitä. Mitä? Ei oo totta. No niin. Mä sain ton auki. Muistettakaa mitä siellä on. Ja lue mitä siellä on. Siellä on What I'm Alone! What I'm Alone! Mä en jaksa kuunnella tota. Siellä on Fizzypop hashtagia, Kola F-merkkejä, Greippi hymynaamoja, Persikka sydämiä, Mustikka. Mulla ei mitään ole, mikä toi on. Mango tommonen nauru, Appelsiini apina ja Mansikka tommonen vihainen naama. Mansikka tommonen vihainen naama. Tässä vaiheessa Kage huomas, että se on kuvannut kaiken selfie-kameralla, eikö niin? Joo, just niin. No en oo. Mitä? Mä sain tällasen perusemojin. Mä otan jonkun randomin. Mä otan randomin. Random. Toi on varmaan banaani-emoji. Toi on joku tämmönen. Joku. Toi näyttää koota. Mä otan jonkun tällasen. Random pulkka on uudet videot. What is this? Fizzypop. What is Fizzypop? Tässä on hashtag. Santta, toi kuulostaa. Jan, söit sä sen jo? Hyvä. Jan, oikee. Ja minä. Ei kukaan sanonut, ettei saa siellä. Mm. Meidän kaikkia pitää saada yhtään. Tää Fizzypop on sama. Hyvä. Ihan hyvä. Mä toisen. Se maistuu hyvä, että on jotain, mikä edes ei oo mitenkään kirpeä tätä. Tää on hyvä. Fizzypop on hyvän kirpeä. Kokeilkaa, nää on tosi hyviä. Otetaan joku kirpeen kanssa. Gimmi. Ei kun jaa sieltä. Mä otin sen sinne. Mä otan sen sisään. Mä otan tämän meidän kolaa. Sokuria päällä. Miksi pappa hyvä? Se maistuu. Voitko mun karkit? Ja Janin karkit on ainoa, mitkä on säilynyt täällä jollain tavalla. Plus sit toi. Lempelkänä mut kaikki on ihan päälle. Antakaa mulle vähän niitä. Mä oon tää lounerin. Jotkut sanoo silleen. Glen Glen Glen. Ja nyt me täällä taas maistellaan näitä Wayne Blastersseja. Wayne Blastersseja. Wayne Blastersseja. Tuksu sanakin. Wayne Blastersseja. Wayne Blastersseja. Wayne Blaster. Wayne Sina. Wayne Blasters! Sama tulee! Sinä nyt sinä, please. No niin, mikä oli teidän suosikki? Mun suosikki ei ollut ehkä kuitenkaan noi emojiakoset. Mä meinasin saanut kommiks. Mun suosikki oli piltti. Mun suosikki oli noi Brain Blasterit. Mä en tiedä mikä noista, mutta munkin varmaan kaikki kokonaisuus Brain Blasterit. Munkin. Brain Blasters, niinku kaikki Brain Blasterit. Niin. Mä oon samaa mieltä. Entä tota toi suihke, lima, ei ehkä niinkään nää mitä nää on. Nämä. Mä ei ollut ehkä niin, nää oli kirpeitä. No ihan sikaa myös. Mut oikeesti tota, mikä oli pahin? Piltti. Piltti. No, mihin se on se piltti, koska kaikki muut on muutenkin hyviä. Janon alouneri. Miten niin? No just ja just piltti. Piltti. Eli no, kiitti kaikille, kun katsoitte ja tykättää, jos tykkäsit, jos olette uusi kanavalle, niin käykää tilaan. Mä laitan näitten tyyppien kanavat tonne alas. Lentokone tulee! Eli, hyvin syötyt poika.